You gotta fight for your right. Rantarock 98 juhannuksena Vaasassa ja Hyvinkäällä. Kaksi festaria samalla lipulla. Hae ilmainen Rantarock-lehti R-kioskilta ja be there or be square. Rantarock 98, sama tour by Jyrki. Ilmaiset koko päivän megatapahtumat leppoisessa ympäristössä, biitsillä tai puistossa, 10 paikkakunnalla ennen juhannusta. Ohjelmassa artisteja, huippu-DJ:t, kilpailuja, joissa lippuja kesän Rantarock-tapahtumiin, sekä varteen otettavat juhannusheilat, keltaiset vakit. Kun törmätään tuommoiseen sähköjohtimeen, niin jo pelkkä törmäys, jos se tunkeutuu ohjaamoon ja sisällä olevat henkilöt joutuvat tämän johtimen ja takana olevan rungon väliin, eli penkin väliin, niin siinä voi tulla semmoisia kehollisia vaurioita, että voi menehtyä jo siinä. Ja jos nopeus olisi ollut hivenen pienempi ja helikopteri olisi joutunut näiden sähköjohtimien varaan, niin se olisi voinut tietenkin tästä sähköiskusta syttyä palamaan ja olisi palannut siellä johtimissa. Ja taas hyvää tuuria on ollut siinä, että törmäämiskohta on ollut vesi eikä vieressä oleva kivikko.